Temppukerho, terve! Terve! Tähdet taas esiintyy. Eli tällä kertaa meillä on voltti tiedossa maalla. Joo, jatketaan vähän sitä samaa sarjaa, mihin silloin ensimmäisessä jaksossa, kun opetettiin veteen takaperin volttia, että nyt vaan siirrytään maalle. Joo, meidän opastuksella niin piece of cake. Niin on. Käsivoltissa nosta jalkasi kaverin käsille. Ota tukea olkapäistä ja ponnistus tapahtuu yhteisestä merkistä. Esim. 1, 2, 3. Kaveri auttaa käsillä heittämällä sinua ylöspäin. Ponnistuksessa käännä päätä rivakasti suoraan taaksepäin ja muu kroppa seuraa perässä. Temppu vaatii vähän munaa, mutta kaverin auttaessa voltti pyörähtää helposti jaloille. Ja olet hyvin pian valmis shogun tekniikoihin. Harjoiteltaessa voltin voi tehdä myös alamäkeen tai hiekalla, mikä helpottaa suoritusta. Myöhemmin tämänkin tempun voi suorittaa mahdollisimman korkealta. Seuraavassa temppukerhossa takaperin voltti ilman kaveria. Joo, koetais nyt saada itse taas kasaan. Tää oli nyt sitten tässä tää temppu.